Päivää vaan. Nopeasti kaikille ja täällä pestään kahteen kertaan pyykkiä, kun ensimmäinen koneellinen meni ihan harakoille, kun ei siellä ollut mitään pyykkiä, kun mä pesin pyykkiä. Pesin pyykkiä, mutta en pessy onneksi pyykkiä. Niin nyt pestään toiseen kertaan ja täällä ulkona rupesi. Tulee lunta. Täällä ulkona rupesi tulee lunta, ajatelkaa. Lunta tulee vaan. Onks tää nyt ensin lumi? Sori nyt vaan, kun menisin laittaa kameran kiinni, niin kun mä näytin, että ensi lumi tulee. Ensi lumi siellä sataa nyt kovaa vauhtia. Siellä sataa. Ensi lumi tulee. On se hienoa, kun sataa lunta. Tuommoista lumiräntää tulee nytte. Joo. Tällä kertaa täällä meikäläisellä. Ei tässä mitään sen ihmeempää. Niin vähän kämmäsin tuossa pyykinpesussa. En tiedä mikä mulle tuli, että mä en edes tarkistanut pyykinpesukonetta, vaan pistin pyykinpesukoneen vaan päälle ilman tarkistamatta. Ja rupesin kattelee, että laitetaan pyykinpesukone päälle vaan tosta noin vaan, eikä tarkisteta konetta, kun mä yleensä aina tarkistan sen koneen sisuksen, että onko mulla mitä pyykkiä mä pesen. Ja laitan sinne yleensä mä laitan sinne aina pyykit ennen kuin mä lähden peseen. Mutta nyt mä en tehnyt yhtään mitään. Mä olin ihan jossakin ajatuksissani vai missä hitossa sfääreissä olin vaan, kun mä vaan pistän koneen sinne vaan äkkiä nopeasti, niin nopeasti kuin mahdollista, ne pesuaineet, kannet kiinni päälle äkkiä vaan, että mä saan pestä koneellisen pyykkiä tai lakanoita. Niin sitten tunti 32 minuutin päästä. Hiiaa, ei oo pesty mitään lakanoita, ei oo mitään pyykkiä pesty, ei edes lakanoitakaan. Niin mä laitoin heti, äkkiä otin poistoletkun, vesiletkun pois, laitoin äkkiä vesiletkun takaisin, otin pyykkikopasta noin lakanapyykit, sulloin nopeasti pesukoneeseen, kannet kiinni, pesuaineet päälle, ohjelma päälle ja menoksano on the road, nopeasti pistin päälle, heti, äkkiä. Näin. En mä tiedä mikä mulle tuli, kun mä en edes tarkistanut. Joku jossakin spääreissä, jossakin ajatuksissa olin. Keitin kahvit ja sit mä sujahdin, kun mä olin keittänyt kahvit, niin sujahdin saman tien peseen pyykkiä. Tai laittaa koneen päälle. Enkä tarkistanut ollenkaan, vaan jotenkin mulla ajatus oli jossakin muualla. Mä en tiedä miten mun ajatukset oli jossakin muualla, kun mä en tarkistanut onko mulla koneessa pyykkiä. Onko lakanoita vai onko mitä siellä koneessa, että pitääkö vaihtaa ja mitä pestään. Näin. Ei vaan ajatus luistanut yhtään. Mä en tiedä miten voi näin käydä, mutta näin kävi tällä kertaa. Mut joo, tämmöistä tällä kertaa täällä. Räntää rupes sataan tuolla ulkona ja tämmöistä. Ei siinä mitään. 3 tuntia 4 minuuttia. Mä oon kohta pessy. Kohta kone on laulanut täällä. 3 tuntia 4 minuuttia on kone ollut täällä, kun 2 kertaa toi tunti 32 minuuttia. Kohta kone on pyörinyt täällä. Tunti 32 minuuttia 2 kertaan heti peräkkäin. On täällä laulanut toi pesukone. Enkä ole vielä pyykkiä pessy, ajatelkaa. 2 kertaa kohta kone on pyörinyt tunti 32 minuuttia, enkä ole vielä pessy pyykkiä ollenkaan. Näin se vaan nyt menee täällä. On se kyllä jännä, että ei ole vieläkään pesty pyykkiä. Tunti 34 minuuttia enää pesuaikaa jäljellä ja sitten mä saan laittaa ne tonne kuivumaan. Sitten lakanat kuivuun tonne noin. Ja näin se menee. Kyllä nekin täytyy pestä jossakin vaiheessa, mutta näin kävi tällä kertaa. Ei voi mitään. Mä en vaan tajua, mikä se ajatuksen juoksu meikäläisellä oli joku ihme ajatuksen juoksu tossa. Reilu yli tunti 32 minuuttia sitten. Niin oli joku ajatuskatko. Mä en vaan voi käsittää, mikä se oli. Mä rupesin pyykkiä peseen. Ei voi tajuta. Ihan käsittämätöntä, mutta ei sille vaan voi mitään, että semmonen kämmi kävi, että näin.
Että semmonen tapaus. Tällä kertaa ja... Näin, niin. Mut joo, niin. Niin sen mä voisin näyttää teille tähän väliin, että sen mä halusin näyttää teille nyt, tämän mä näytän teille nytten. Tähän väliin näytetään tämä. Mä menen tässä tänne puhelimen näihin tiloihin. Tossa on noi kuvakkeet. Mä klikkaan tosta. Tossa on noi kuvakkeet, mitä tähän puhelimeen saa. Noita kuvakkeita saa ainoastaan tähän puhelimeen. Tähän puhelimeen, tohon Honor 50 vaan saa ainoastaan noi kuvakkeet. Noi kuvakkeet saa ainoastaan Honor 50. Sitten kun mä otan tästä tän Huawei Honor 20 Pro-mallin ja otan täältäkin ton noi kuvakkeet. Noi alkuperäiset kuvakkeet otan täältä. Ne on niinku tässä. Tässä on kännykän alkuperäiset kuvakkeet. Niitä on näin paljon. Niitä on tommoset kullatut kuvakkeet, näitä on eri painoista, kun mä painan tosta. Ja painan tosta ilmaiset kuvakkeet, niin tänne tulee tämmöisiä ilmaisia kuvakkeita. Näitä tulee näin paljon tänne ilmaisia kuvakkeita. Näitä kännykän erilaisia kuvakkeita. Täällä on näin paljon ilmaista kuvakkeita. Ei ole Honor 50:ssä, ei tällaisia kuvakkeita ole. Kattokaa lintukuva, tossa on lintukuvia ja... kullatui ja on tommosia tulissa ja kaikissa. Tässä on ilmaisia kuvakkeita. Näitä on näin paljon täällä. Ajatakaa, näin paljon ilmaisia kuvakkeita. Näitä on näin paljon. Oo, miten paljon täällä on kuvakkeita. Voi morjes, kun täällä on hirveesti. On lisää. Monta paljon täällä on ilmaisia kuvakkeita. Voi morjesta, voi mitään. Lisää tulee, joulusia löytyy ja kaikenlaista sydämiä ja hitto niitä on. Niitä on ihan loputtomia. Noi, siinä oli kaikki kuvakkeet. Siinä oli kaikki kuvakkeet, mitä täältä saa. Tätä saa talviset kuvakkeet, jouluset, ne on vähän joulusia kuvakkeita, niin voisi laittaa tuohon talviset joulukuvakkeet sitten tähän puhelimeen sitten, kun ottaa tän. Taas kattoo, kun joulu tulee, niin saa näitä kuvakkeita vaihdettua. Ja kun kuvakkeet on tällä hetkellä tämän näköiset. Ne on tämän näköiset kuvakkeet. Sen näköiset on ne kuvakkeet. Ne on muutettu. Niitä kuvakkeita olen muuttanut. Oman mielen mukaan kaikki kuvakkeet on muuttunut. Kaikki on niinku muuttuneet. Niin kuin kaikki kuvakkeet on muuttuneet. Mut joo, ei siitä sen kummempaa, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.